Olen Antti Matilainen ja toimin alueen edustajana tässä Helsingin alueella kotisunilla. Ja Vienorin palveluita olen käyttänyt käytännössä niin kauan kuin auto on ollut, eli vuodesta 2009. Ajanvaraus on minulle aina helppo. Olen hoitanut sen joko netissä tai puhelimitse. Ja aina on saatu sopiva ajankohta hyvin nopealla aikataululla. Konkreettisia hyötyjä oman elämän helppous, että renkaat pysyy tallessa talven ja kesän ajan, kun omaa säilytyspaikkaa näille ei ole. Täällä on helppo säilyttää ja helppoutta tuo myös se, että täältä ollaan niin usein myös itsekin yhteydessä minun päin. Ei tarvitse itse stressata renkaanvaihdosta niin paljon. Suosittelen lämpimästi. En lähtisi vaihtamaan kyllä mihinkään.